Moi. Mä tässä ajattelin tehdä tämmöisen pienen vlogipätkän. Hyvää kuuluu. Nyt on hiihtolomaa. Ollaan Iistralla. Nyt on kivaa. Eli ajattelin tehdä vielä tähän videon lisäksi eilisestä jännän jutun. Arvatkaa minkä mä eilen sain. Ottakaa. Sain eilen Samsung Galaxy Trend 2. Joo, se on mulla tässä. Mä kuvaan sillä. Sit mä join eilen. Yes. Ja nyt mä ajattelin tehdä tähän loppuun vielä tämmösen. Siis mä kuvaan tää etukameralla. Mä ajattelin tehdä tähän loppuun vielä chipsitesti. Näkyy vähän huonosti. Noin. Tämmönen Pringles paprikan ajattelin testata. Otetaan sitä leikusta. Siis tää on jo avattu paketti, mutta paprika tuossa. Nähän on paprika. Ja nelli. On taas toinen. Hyvä. Taas nyt. Moi moi. Tilatkaa ja tykkäätkää, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mä teen näitä lisää, sillä nyt on uusi puhelin, nyt pystyy tekemään videoita, sillä vanhalla ei pystynyt. Moi moi, se olisi nyt moi moi moi. Seuraavaan kertaan. Moi moi moi.